Minäpä kävin tuossa Kotvanen sitten Liiteristä ostamassa vähän naposteltavaa illaksi. Pari pussukkaa Haribon Matador Mix. Tommosia natuusia näyttäisi olevan näissä pusseissa. Joo. Sitten Krusty Krok Snack Mix. Suolakeksi lajitelma. Tässä on sitten tämmöisiä. Ja. Sitten vähän juomistakin. Grillimaisteri Kits pillimehu appelsiinikola. Mut kaipa näitä nyt pystyy sitten ja saa juoda vähän varttuneemmatkin kuin vain ja ainoastaan lapset. Tilulilulei, la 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 la. Kyllä, totta kaihan se puhelin alkoi tirisemään, kilisemään ja ritisemään kesken kuvauksen. Sehän nyt on selvä asia. Mut joo, tämmöset ostin tosissaan Liiteristä. Näitä sitä onkin mukava mutustella ja katsella sitten YouTubesta hienoja videoita. Kyllä, mulla on tuolla peräkärin perässä lauantain askareet tässä meneillään. Minä uppailen tämän sitten jossain vaiheessa tuossa, kunhan kerkiän, niin sinne YouTubeen. Kyllä, näihin erittäin herkullisiin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa lauantain jatkoa kaikille. Moikkelis, moi! Tässäpäs on semmonen hyvin ilmastoitu asunto. Kesäaikaan tuuletus pelaa. Tosin talvella saattaa vähän viima vihmoa nurkissa. Missä nurkissa? Kyllä. Kyllä. Semmonen.